Okei. Joo, kuuluu. Mulla on... Joo, nyt se tulikin. Mulla on aiheena... Eva, voisiko sanoa otsikkona tässä evankeliumin kuvaus massanmuodostuksesta. Eli massanmuodostus on sellainen prosessi, jossa ikään kuin ihmisyys on uhattuna sikäli, että ihminen ei ole vahva, vaan ihminen on ikään kuin semmoinen, jota voidaan manipuloida ja ohjailla. Tässä tekstissä kerrotaan, että Pilatus kutsui koolle ylipapit, hallitusmiehet ja kansan ja sanoi heille, te toitte tämän miehen minun eteeni väittäen häntä kansanvillitsijäksi. Eli ihan ensimmäinen asia tässä on nyt, tässä on semmoinen asetelma, että tässä on siis oikeastaan 5 eri ryhmää. Tässä on ensinnäkin siis tietenkin Pilatus, tämän roomalaisen hallitusvallan edustaja. Sitten siellä on ylipapit ja hallitusmiehet, jotka pyrkii kiihottamaan kansaa Jeesusta vastaan. Sitten siellä on se kansa, johon vaikutetaan. Sitten siellä on Jeesus tämän kaiken keskellä. Ja sitten siellä on 5. ryhmä, on Jeesuksen opetuslapset, mutta niin kuin huomaatte, heistä ei kerrota mitään. Minkä tähden, koska aikaisemmin evankeliumissa on kerrottu, että Jeesus oli pidätetty, jolloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Eli semmoinen tavallinen strategia niin kuin vallankäytössä on, että tehdään tämmöinen laiton ikään kuin pidätys tässä tapauksessa. Pidätettiin ilman syytä kansanopettaja, joka oli tehnyt hyvää kaikille. Eli ihmiset pelästy, opetuslapset pakeni. Ja sitten heti kun oli saatu aikaan tämä shokkivaikutus, niin järjestettiin tällainen tilanne, jossa sitten kansa vaati Jeesusta ristiinnaulittavaksi. Ja nyt se lähtee sillä, että käytetään tällaisia leimaavia ilmaisuja kuin hän on kansan villitsijä. Että hän tekee jotakin pahaa. Hän kiihottaa kansaa ja tarkoituksena on, että hän nostattaa kansan kapinaa Roomaa vastaan. Ja sen seurauksena, niin kuin Kaifas oli sanonut siellä kansan päämiesten neuvottelussa, niin sen seurauksena on sitten se, että roomalaiset tulee ja vallottaa maan. Ja silloin Kaifas päätteli, että on parempi, että yksi mies tuhoutuu kuin että koko kansa hukkuu. Eli tällainen johtomiesten strategia oli luotu Jeesusta vastaan ja sitten he käytti tämmöistä ikään kuin leimaavaa ilmausta. Jeesus on kansanvillitsijä, joka uhka kansalle, vaikka hän oli tehnyt pelkästään hyvää. Ja nyt kuitenkin Pilatus sanoi, että olen nyt teidän läsnä ollessanne kuulustellut häntä, mutta en ole havainnut hänen syyllistyneen mihinkään, mistä te häntä syytätte. Eli tässä korkein viranomainen sanoo, että kuulustelujen perusteella hän on täysin syytön. Ja sitten hän jatkaa, että ei liioi Herodes, sillä hän lähetti miehen takaisin meidän eteemme. Ei hän ole tehnyt mitään, mistä seuraisi kuoleman tuomio. Minä päästän hänet vapaaksi, kunhan ensin olen antanut kurittaa häntä. Eli Jeesus oli täysin viaton, ei ollut mitään perustetta syyttää häntä, koko pidätys oli laiton. Mutta juuri sillä laittomalla pidätyksellä saatiin opetuslapset pelovaltaa. Mutta mikä oli sen, nyt tässä evankeliumissa ei niin paljon sitä kerrota, mutta muissa evankeliumissa kerrotaan, että ylipapit oli kiihottanut kansaa, joka silloin oli paikalla. Ilmeisesti opetuslapset ei ollut paikalla sen pelon tähden. Ja he oli kiihottanut kansaa, että Jeesus pitää vaatia ristiinnaulittavaksi. Ja silloin vastauksena tähän niin kuin perusteltuun argumenttiin, minkä Pilatus antaa, niin kaikki huusivat yhteen ääneen kuolema sille miehelle. Siis täysin ikään kuin irrallaan todellisuudesta oleva vaatimus. Ja sitten päästä meille Barabbas. Barabbas oli kaupungissa puhjenneen mellakan ja murhan tähden vangittu mies. Pilatus vetosi uudestaan heihin, sillä hän halusi vapauttaa Jeesuksen. Se käy muissa evankeliumeissa ilmi, miksi hän halusi vapauttaa Jeesuksen. Mutta he huusivat vastaan,
ristiinnaulitse. Eli ne ei lähtenyt ollenkaan argumentoimaan. Siis tämä on tyypillistä siis siinä, miten jos mekin puolustetaan vaikka lapsen oikeutta isään ja äitiin, niin ihmiset ei lähde argumentoimaan, vaan ne heittää iskulauseen. Sitä vastaan, homofobia, transfobia, jotain tällaista. Että et se iskulause, se tunteenomainen iskulause ja mielikuva niin tukahduttaisi sen argumentin. Ja Pilatus sanoi heille kolmannen kerran, mitä pahaa hän sitten on tehnyt. Taaskin hän yrittää ikään kuin vedota heidän oikeustajuunsa, yrittää vedota heidän niin järkeensä. Että sanokaa nyt, joku pitää olla joku edes pieni rike, että voisi yleensä rangaista, saatikka sitten niin kuin rangaista kuolemantuomiolla. Mutta että hän sanoi, en ole havainnut mitään, minkä vuoksi hänet pitäisi tuomita kuolemaan. Minä päästän hänet vapaaksi, kunhan olen antanut kurittaa häntä. Mutta se kansa, joka oli kiihotettu tähän, ikään kuin tämän mielikuvan avulla, että Jeesus uhkaa heidän turvallisuuttaan, niin he eivät antaneet periksi, vaan huusivat yhä kovemmin. Eli siis he vaan lisää sitä emotionaalista, sitä tunneperäistä latausta, mikä heillä on siinä tilanteessa, ja luo tämmöisen joukkoilmiön, joukkohypnoosi, voisiko sanoa. Kun kaikki huutaa yhteen ääneen, niin kukaan ei uskalla vastustaa, koska tässä tämän täytyy olla totta, koska kaikki ilmaisee niin voimakasta tunnetta, että tämä mies on kansankiihottaja, hän on vaarallinen, hänet pitää tappaa. Ja he eivät antaneet periksi, vaan huusivat yhä kovemmin ja vaativat, että Jeesus oli ristiinnaulittava. Ja sitten tämä Luukan evankeliumi kiteyttää tämän massanmuodostuksen ikään kuin ytimen sanomalla, että huutonsa voimalla he saivat tahtonsa läpi. Eli vastoin kaikkia tosiasioita, vaikka heidän edessään oli täysin viaton mies, ei pelkästään viaton, vaan hyväntekijä, yleinen hyväntekijä, joka kulki ympäri, opetti hyvää. Ja nimenomaan päinvastoin, hän ei ollut kansan kiihottaja, hän ei nostanut kansaa kapinaa Rooman valtakuntaa vastaan. Jos he olisi seurannut Jeesusta, niin kansa, siis juutalaiskansa, ei olisi noussut kapinaan Roomaa vastaan. Sen sijaan, koska he hylkäsivät Jeesuksen ja tuli vääriä messiaita, viimeiseksi sitten 100 vuotta myöhemmin tuli Bar Kokhba, väärä messias, jonka rabbi Akiba julisti messiaaksi. Hän nostatti 100 000 miesten armeijan kapinaa Roomaa vastaan. Kapina murskattiin lopulta ja juutalaiset karkotettiin pakkosiirtolaisuuteen. Eli itse asiassa tosiasia tässäkin kohdassa oli juuri päinvastoin, että koska he hylkäsivät tämän Jumalan lähettämän messiaan, Jeesuksen. Ja sitten sen tähden omaksu nämä väärät messiaat, jotka kiihotti heitä kapinaan Roomaa vastaan, niin sen tähden Israel tuhoutui ja se ajettiin pakkosiirtolaisuuteen. Nyt Jumala armossa on palauttanut Israelin takaisin. Eli Pilatus päätti sitten, niin kuin tapahtuu usein, me nähdään poliittiset päätöksentekijät, ne mukautuu yleiseen mielipiteeseen, kansantahtoon. Pilatus vapautti sen miehen, jonka he halusivat, miehen, joka oli vangittu mellakan ja murhan tähden, mutta Jeesuksen hän luovutti heidän valtaansa. Ja tässä siis, niin kuin mä totesin, niin se lähtökohtaisesti tämä syytös Jeesuksesta kansanvillitsijänä oli täysin epärehellinen, siis sillä ei ollut mitään, se oli päinvastoin. Jeesus nimenomaan opetti sellaista evankeliumia, jonka me ollaan nähty historiassa, niin kuin Suomenkin historiassa. Se on luonut niin kuin yhteiskunnallista vapautta, hyvinvointia, sitä, että on huolehdittu vähäosaisista köyhistä, on luonut tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta, luonut vahvan ydinperheen, joka on niin kuin demokratian yksi perusta. Mutta että nämä tosiasioilla ei ollut vaikutusta kansanjoukkoon, jotka sitten torjuu syyllisyyttään projisoimalla se Jeesuksen, niin kuin Jeesus sanoi, että valo on tullut maailmaan ja ihmiset, jotka rakastaa pimeyttä, niin ne ei tule valoa, ettei heidän syntinsä paljastuisi. Eli Jeesuksen eettinen täydellisyys oli niin ainutlaatuista, että hän saattoi sanoa vihamieliselle kansanjoukolle aikaisemmin, että kuka teistä voi osoittaa, että minä olen tehnyt syntiä.
Eli hän on aivan niin kuin ainutlaatuinen maailmanhistoriassa, hän ei koskaan tehnyt mitään, mistä kukaan voisi sanoa, että hän olisi toiminut väärin. Tämä joukkohypnoosi, mikä tässä saatiin aikaan, sehän on saman sellainen ilmiö, jonka kanssa mekin ollaan koko ajan tekemisissä. Siis aina kun me ollaan vaikka nyt television ääressä. Televisiohan luo massan, siis joukon, koska me tiedetään, että sadat tuhannet katsoo niitä ohjelmia, niin kaikki se tunnevaikutus, mikä tulee sieltä televisiosta, vaikka uutistenkin kautta, se muokkaa meitä tällaiseksi massaksi, ja silloin taipumus viedä meitä sellaiseen tilaan, jossa me ei rationaalisesti, järkiperäisesti arvioida niitä asioita, vaan me tunteissa reagoidaan. Koska ne viestit on usein alitajuisia, ne on semmoisia mielikuvia, joita meille lähetetään. Ja historia osoittaa, että kansakunnat voi joutua tällaisten joukkoliikkeiden hämäämiksi, jos me... Ja silloin ne menettää kyvyn tarkastella asioita tosiasiapohjaisesti. Tätä kuulostaa siis massamuodostukseksi tai joukkohypnoosiksi. Ja Le Bon sanoi, että tarkat havainnot näyttävät osoittavan, että oltuaan jonkin aikaa sulautuneena toimivaan joukkoon. Siis jos ihminen sulautuu joukkoon, niin huomaatte. Siis nythän idea siis kristillisessä ihmiskäsityksessä on se, että me ollaan kukin niin kuin yksilöitä Jumalan edessä. Siis me ollaan jokainen niin kuin yksin Jumalan kasvojen edessä. Me ollaan jokainen vastuussa Jumalan edessä niin kuin omasta käytöksestämme. Ja me ei olla osa sellaista massaa, johon me voitaisiin kätkeytyä. Me ei olla koskaan. Vaan me ollaan aina vastuullisia. Ja tähän tietoisuuteen niin kuin tämä evankeliumi herättää meitä ja se opetus, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Eli se suuruus, minkä Jeesus osoitti tuossa tuon massan keskellä, että hän säilytti sen tasapainoisen asenteensa koko ajan, niin se on meille esikuva tässä. Eli siis sulautuneena toimivaan joukkoon yksilö pian vajoaa joukon vaikutuksesta tai muista toistaiseksi vielä tuntemattomista syistä erikoiseen tilaan, joka suuresti muistuttaa hypnoosia. Eli siis sen tähdenhän Jeesuskin antoi meille esikuvan siitä, että hän vetäytyi välillä hiljaisuuteen rukoilemaan. Sitä varten hän on koko tämä ajatus, että me ollaan yksin Jumalan edessä rukouksessa sanan lukien mietiskellen ja myöskin tietysti seurakunta, Kristuksen ruumis on se tärkeä tekijä, joka varjelee meitä tältä joukkohypnoosilta. Ja se muokkaa siis sitä joukkohypnoosi, muokkaa ihmisjoukkoa massaksi, jossa yksilöllinen harkinta ja vastuuntunto on heikentynyt ja jota pystytään ohjaamaan toivottuun suuntaan. Ja massan osana siis ihmiset ei toimi täysvoimaisesti, vaan ne mukautuu ryhmän uskomuksiin, vaikka niin kuin tässä tapauksessa ne ei perustunut ollenkaan tosiasioihin ja ne torjuu vastakkaiset käsittelyt. Ne pitää itsestäänselvyyksinä jotakin järjenvastaisia käsityksiä, niin kuin nähtiin, että Jeesusta pidettiin kansankiihottajana, vaikka se oli, asia oli just päinvastoin. Sitä iskulausetta oli kerrottu niin usein, että se totuus, minkä he oli nähnyt itse, kun he oli nähnyt Jeesuksen toiminnan, kun hän paransi sairaita, opetti niin kuin rakastamaan lähimmäistä ja niin edelleen, niin se tosiasiat hävisi sen joukon vaikutuksesta. Ja meillä on ihan sama vaara. Aina silloin, kun vähän kerrassaan, kun tiedotus ikään kuin keskittyy samojen ihmisten käsiin ja antikristilliset voimat saa yhä enemmän tilaa tiedotuksessa. Ja nyt sitten massamuodostusta ja joukkohypnoosia muokkaavien alitajuisten viestien voima perustuu ihmisten taipumukseen torjua epämiellyttäviä tajunnan sisältöjä pois tietoisuudestaan. Siis nythän tämä on ihan yksinkertaisesti sanottuna. Siis kysymys on siitä, että pystytäänkö me elämään tai siis tunnustamaan syntimme. Et jos me pystytään tunnustamaan syntimme, niin silloin Jumalan karitsan veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Me vapaudutaan siihen syntien syyllisyydestä. Ja kun me ollaan vapauduttu siitä syntien syyllisyydestä, niin me ei tarvitse todistaa omaa hyvyyttämme tekemällä siis vaikka nyt tässä huutamalla, että Jeesus pitäisi ristiinnaulita, koska hän on se vaarallinen kansankiihottaja. Vaan me pystytään harkitsemaan, että eihän tämä mies ole tehnyt mitään, mikä ansaitsisi kuoleman. Et silloin, jos me ei olla tässä Jeesuksen veren anteeksiantamuksessa, niin meidän syyllisyyttä voidaan manipuloida ja meitä voidaan ohjailla sen avulla. Ja Matteuksen evankeliumissa tämä sama niin kuin tapahtuma on kerrottu vähän eri kannalta, siis koska nythän nämä evankeliumithan perustuu silminnäkijöiden kertomuksiin.
Ja nyt eri evankeliumissa on käytetty eri silminnäkijöitä, ja ne kiinnittää huomiota vähän eri asioihin. Tietysti Matteus oli yksi opetuslapsi, ja niin edelleen. Hän tietysti hän oli ihan omat havainnot ja, tässä pohjalla. Tapana oli, että maaherra aina juhlien aikana päästi vapaaksi yhden vangin, jonka väkijoukko sai valita. Vankien joukossa oli nyt Barabbas-niminen kuuluisa mies. Eli tässäkin on tällainen näkökulma kuin kuuluisuus. Että se, joka vaihtoehdoksi asetettiin, se Barabbas, joka oli tehnyt murhan, hän oli kuuluisa. Hän oli ilmeisesti osa siis tämmöistä vapautusliikettä, juutalaisten vapautusliikettä, joka pyrki väkivaltaisesti vapautumaan Rooman vallasta. Ja kun väkijoukko oli koolla, niin Pilatus kysyi, kumman haluatte, vapautanko Barabbaksen vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi. Eli siis Kristushan on Messias. Eli siis hän sanoi, että tehän odotatte Messiasta, että te Jeesusta sanotaan Messiaksi. Hän yrittää ikään kuin saada heidät niin kuin valitsemaan Jeesuksen. Hän näet tiesi, että Jeesus oli pelkästä kateudesta jätetty hänen käsiinsä. Siis tämä yksi ryhmä, nämä kansanjohtajat, jotka nyt tässä kiihotti kansaa, niin heidän motiivinaan oli siis kateus. Ja nyt tässä on mielenkiintoista se, että hehän oli asiantuntijoita, siis nämä ylipapit. Ne oli asiantuntijoita sen osalta, että kuka on Messias. Siis koska hehän oli asiantuntija ikään kuin lain tuntemuksessa. Ylipapit uhrasi niitä uhreja, jotka oli kuvia Messiaan uhrista. Heidän olisi pitänyt tietää, kuka on se Messias. Heidän olisi pitänyt pystyä tunnistamaan Jeesus. Ja silloin tietysti kansa luonnostaan odotti, että he tunnistaa oikein Messiaan. Ja nyt sitten se auktoriteetti, ikään kuin, niin kuin nykyaikana sanottaisiin asiantuntija-auktoriteetti, niin kuin meillä aina uutisissa vedotaan johonkin asiantuntijaan. Niin tässä tapauksessa se asiantuntija-auktoriteetti johti tavallista kansaa täysin harhaan, siis irralleen tosiasioista. Että heitä hallitsi, koska nyt asiantuntijoitakin ohjaa synnilliset motiivit. Tämä on se ongelma. Ei ole olemassa pyyteettömiä asiantuntijoita, pyyteettömiä tieteentekijöitä. Ja sen tähden niin kuin aika paljon nykyään asiantuntijoidenkin päätelmiä voidaan ohjata esimerkiksi rahalla, valtapyyteillä, urakehityksen näkökulmilla. Ja sen tähden se, kun vedotaan koko ajan medioissa asiantuntijoihin, niin se on yksi tämmöinen harhautustapa. Ja kun Pilatus istui tuomarin istuimellaan, hän sai vaimoltaan sanan, älä tee mitään sille pyhälle miehelle. Näin hänestä viime yönä paha unta. Ja tässä me nähdään, että mikä sitten voi vaikuttaa, mikä voi ikään kuin heikentää ihmisessä sitä tämmöisen massanmuodostuksen vaikutusta. Niin tässä on ikään kuin perhesuhteet. Eli vahva ydinperhe on yksi tärkeimpiä tekijöitä siis vapaan yhteiskunnan perustana. Ja niin kuin me nyt nähdään, ja varmaan me kaikki ihmetellään, että miksi koko ajan lainsäädännössä poistetaan esimerkiksi isän ja äidin käsite, poistetaan lapsen oikeus isään ja äitiin, ja miksi ydinperheen normeja hajotetaan, miksi päiväkodista asti kouluissa opetetaan ihan holtiton seksuaalisuutta, sillä tavalla hajotetaan ikään kuin ydinperhettä, niin sen takana on juuri se, että ydinperhe on yksi turva, keskeinen turva massamuodostusta vastaan. Ja kun ydinperhe hajotetaan, niin silloin ihmiset on propagandalle niin kuin alttiimpia. Että siis vaimoltaan sanan, että älä tee mitään sille pyhälle miehelle, näin hänestä viime yönä pahaa unta. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät väkijoukon pyytämään Barabbakselle armahdusta ja Jeesukselle kuolemantuomiota. Maaherra kysyi nyt, kumman näistä kahdesta haluatte, kumman päästän vapaaksi. Väki vastasi Barabbaksen. Siis niin kuin huomaan, että väki yhtenä joukkona. Siis yhtäkkiä oli saatu aikaan sillä shokkitoiminnalla, että Jeesus oli pidätetty, se laiton pidätys oli luonut sen shokkivaikutuksen. Kaikki Jeesuksen seuraajat oli peloissaan. Kukaan ei uskaltanut huutaa siellä, että vapauta Jeesus. Tai ainakaan ei kerrota siitä.
joko niitä oli niin vähän tai niitä ei ollut ollenkaan, jotka olisi siellä uskalsi olla. Eli yleensä kun tämmöinen shokkivaikutus on tehty, tämmöinen väkivaltainen toimenpide tai lain oikeuden rikkomus julkinen on tehty, niin sen jälkeen voidaan saada aikaan tällaisia voimakkaita muutoksia. Ja kaikki vastaset ristiinnaulittakoon, ja kun mitä pahaa hän on tehnyt, kysyy Pilatus, niin he vain huusivat entistä kovemmin. Siis kun huudetaan yhä entistä kovemmin, niin silloin saadaan aikaan se tunnevaikutus, jolla sitten tilanne muutetaan. Ja kun Pilatus näki, ettei mitään ollut tehtävissä, ja kun meteli yhä paheni, hän otti vettä, pesi kätensä väkijoukon nähden ja sanoi, minä olen syytön tämän miehen vereen. Eli siis Pilatus koki syyllisyyttä yksinkertaisesti. Ja hän yritti erilaisilla niin kuin rituaaleilla sitten sitä syyllisyyttä lievittää. Eli se on se hänen varsinainen ongelmansa, että hän koki syyllisyyttä. Toisaalta hän tavoitteli sitä, että hänen uransa menestyisi. Hänen niin kuin, keisari olisi hänen tyytyväinen. Nämä kaksi niin kuin kamppaili kesken. Ja niin kuin me nähdään sitten, niin lopulta voitti se uratavoittelu. Hän tiesi, että hän tuomitsi syyttömän miehen ja yritti sitä välttää, mutta hän uhrasi sen miehen, jotta hän voisi omaa uraansa edistää. Ja sitten, ja tämä on teidän asianne, hän sanoo, mutta kaikki huusivat yhteen ääneen. Hänen verensä saa tulla meidän ja meidän lastemme päälle. Eli nythän Mooseksen kirjoissa on hyvin selkeästi tuotu esille, että viattoman veren vuodattaminen, se tuo kansakunnalle tuhon. Ja nyt kuitenkin tässä niin kuin nämä ihmiset, jotka tiesi sen Mooseksen kirjojen opetuksen, kun siellä sanotaan, että viattoman veren vuodattamisesta joudutte kaikki vastuuseen. Niin kuin meilläkin ihan samalla tavalla kohtulasten veri on täysin viatonta verta. Ja me joudutaan kaikki siitä vastuuseen, kun kohtulasten verta vuodattaan, jollei me tunnusteta sitä synniksi. Nythän se yritetään sanoa, että se on ihmisoikeus. Ja jos me lähdetään siihen mukaan, että se on ihmisoikeus, niin silloin se synti, ikään kuin sille ei ole mitään sovitusta. Mutta jos me tunnustetaan se synniksi, niin silloin meillä on mun käsityksen mukaan niin kuin kansakuntana toivoa. Tunnustetaan se synniksi, taistellaan sitä vastaan. Mutta he huusi yhteen ääneen, että hänen verensä saa tulla meidän ja meidän lastemme päälle. Ja nyt käytännössähän, mitä tästä seurasi, niin me tiedetään, että vuonna 70, kun Jeesus oli sanonut opetuslapsille, että kun näette Jerusalemin olevan piiritettynä, niin paikkaa kaupungista. Roomalaiset piiritti kaupunkia. Ja silloin kaikki Jeesuksen opetuslapset, kun roomalaiset piiritti kaupunkia, ja ne muisti Jeesuksen sanat ja usko siihen, niin he valmistautuivat lähtemään kaupungista. Ja kun roomalaiset hetkeksi purki sen piirityksen, uskovaiset lähti ulos Jerusalemista ja pakeni Edomiin, sitten kaikki luuli, että ei tullutkaan mitään hyökkäystä, mutta sitten roomalaiset palasivat takaisin, Jerusalem hävitettiin, asukkaat tapettiin tai 100 000 myytiin orjaksi Aleksandrian orjamarkkinoilla, mikä oli Rooman imperiumin suurin orjamarkkina. Eli kun he hylkäsivät oikein Messiaan ja he lähtivät tälle kapinatielle, niin he tuhosi itsensä. Siis ei meilläkään ole varaa siis lähteä, jos me lähdetään sille tielle, että me saadaan vuodattaa kohtulapsen veri, niin se sama logiikka johtaa siihen, että meidätkin voidaan tappaa. Sitten kun me ollaan dementoituneet vanhuksia tai jotain vastaavaa. Siis se logiikka, siis sä et voi hyväksyä viattoman veren vuodattamista ilman, että sä hyväksyt sen, että sinutkin voidaan viattomana tappaa. Siis tämä logiikka. Ja silloin Pilatus antoi heille myöten ja vapautti Barabbaksen, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiinnaulittavaksi. Ja nyt sitten, tässä on sitten vielä Markuksen evankeliumissa se sama. Ja tässä korostuu nyt se, että Pilatus tiesi ja ymmärsi, että ylipapit olivat pelkästä kateudesta jättäneet Jeesuksen hänen käsiinsä. Ja ylipapit kiihotti väkijoukkoa, että vapauttaisi Barabbaksen. Ja edelleen sama tilanne siis, että kansanjoukkoa kiihotetaan pyytämään Jeesuksen kuolemaa ja tehdäkseen heille mieliksi Pilatus päästi Barabbaksen vapaaksi, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiinnaulittavaksi. Eli hän valitsi sen oman urakehityksensä ja oli valmis uhraamaan viattoman veren. Ja se on hirveän traagista ja se on hirveän kohtalokasta, aina kun kansakunta tekee tämän. Et siis ihminen luonnostaan torjuu tietoisuuden vääristeoistaan
ja niistä johtuvan syyllisyyden, koska hän haluaa näyttäytyä hyvänä itsensä ja muiden silmissä. Se syyllisyys ei kuitenkaan poistu torjumalla, se jää piilotajuiseksi, altistaa ihmisen manipuloinnille. Siis mitä syvemmälle mä torjun syyllisyyteni, sitä helpommista manipuloida, koska mä en enää tiedosta, miten se vaikuttaa minuun. Ja kuitenkin ainoa tapa sitten vapautua syyllisyydestä on Jeesuksen maahan muodotettu veri, joka siis on meidän edestä annettu, joka antaa meille täydellisen anteeksiantamuksen. Ja se on se, sen tähden Jeesuksen veri on vapauden perusta. Koska silloin me ei olla tällaiselle propagandalle niin kuin alttiita. Muutenhan ihminen propagandavaikutuksesta se syyllistää, siis projisoi oman syyllisyytensä johonkin syntipukkiin, johonkin yksilöön tai ryhmään. Ja sitten sillä tavalla sitten saadaan luotua vääristynyttä oikeuskäytäntöä ja jota itsepetokseen. Ja tässä on nyt sitten Johanneksen evankeliumissa vielä, siis mä käyn läpi itse asiassa, niin kuin huomaat enää kaikki evankeliumit, koska musta on mielenkiintoista se, että näissä kaikissa tuodaan vähän eri asioita, eri kannoilta niin kuin tosiasioita, koska nämä evankeliumit on kirjoitettu äärettömän huolellisesti. Ihmiset, jotka on ollut siellä hyvin lähellä näitä tapahtuvia silminnäkijöitä, todistajia, niin he antaa meille tarkan tiedon, mitä tapahtuu. Ja jokainen kertoo sitten vähän niin kuin eri näkökulmista. Ja Pilatus nyt sitten meni taas ulos ja sanoi juutalaisille, minä tuon hänet tänne osoittaakseni, etten pidä häntä syyllisenä mihinkään rikokseen. Niin Jeesus tuli ulos orjantappura kruunu päässään ja purppuran punainen viitta yllään ja Pilatus sanoi, katso ihminen. Eli mitä, tässä me nähdään, tässä sanassa katso ihminen, niin me nähdään, minkälaisen vaikutuksen Jeesus oli tehnyt Pilatukseen. Pilatushan oli kuulustellut Jeesusta, Jeesus oli ollut hirvittävän paineen alla, kun häntä vastaan oli, häntä oli syytetty, hänelle vaadittu kuolemantuopiota, massat vaatii hänelle kuolemaa, mutta silti hän oli täysin ikään kuin, voisiko sanoa, tyyni, rauhallinen, että hän ikään Pilatus näki, että tässä on nyt ihminen niin kuin sanan varsinaisessa mielessä. Hän on, ja sen historia on osoittanut, että Jeesuksen esikuva, se ihmisyys, mitä hän edusti, niin se on meille niin kuin mallina kaikille sukupolville siitä, mitä on ihmisyyden tarkoitus olla. Ja se järkyttävä tosiasia on se, että tämä varsinainen ihminen, Jeesus Nasaretilainen, joka siis oli Jumala ihmiseksi tulleena, niin hänen nimensä on nyt melkein niin kuin sensuroitu esimerkiksi meidän lasten koulutuksesta. Sinne tuodaan kaikenlaisia ideologioita, utopiamielikuvia, sukupuolioppeja, seksuaalisen holtittomuuden oppeja, mutta Jeesuksen nimi, se halutaan poistaa. Ja sitten ihmetellään, miksi lapset voi huonosti, miksi meillä on koulussa rauhattomuutta, miksi nuoret reagoi. Niiltä on viety siis se esikuva, mitä ne tarvitsee, se ihminen sanan varsinaisessa merkityksessä. Mutta kun ne ylipapit, heidän miehensä näki Jeesuksen ja ne tajusivat, ja hekin näki sen Jeesuksen ihmisyyden voiman. Ne näki, että tässä on suuri ihminen, joka on koko elämänsä tehnyt vain hyvää, joka kestää paineen alla, niin heidän ainoa vastauksensa, että he alkaa huutamaan. He alkaa kiihottamaan, vaatimaan hänen kuolemansa, ristiinnaulitse. Ja sitten juutalaiset vastaavat, että meillä on laki, ja sen mukaan hän on ansainnut kuoleman, koska hän väittää olevansa Jumalan poika. Ja silloin Pilatus kävi yhä levottomammaksi, ja hän alkoi uudestaan kysellä Jeesukselta, mistä sinä olet lähtöisin, mutta Jeesus ei vastannut hänelle. Etkö puhu, vaikka minä kysyn, Pilatus sanoi. Niin etkö tiedä, että millä on valta päästää sinut vapaaksi ja valta ristiinnaulita sinut? Miksi Jeesus vaikenee tässä tilanteessa? Niin se vaikenee sen tähden, että niin kuin evankeliumissa sanotaan, että Jeesus tiesi, mitä ihmisessä on. Hän tiesi, että argumentit ei nyt tässä tilanteessa merkkaa mitään. Nämä ihmiset ei välitä argumenteista. Kansanjoukko ei välitä argumenteista, koska se on kiihotettu. Ylipapit ei välitä, koska ne on kateellisia ja ne haluaa surmata hänet. Pilatuskaan ei välitä loppujen lopuksi, koska se on ennen kaikkea kiinnostunut omasta urastaan. Eli nämä kaikki nämä synnilliset motiivit vaikuttavat niin paljon, että Jeesus tiesi hän, kun hän on totuus. Hän tiesi, että mitä hän tahansa hän sanoo, se on turhaa. Että se on parempi, kun hän ei sano mitään,
niin ne joutuu itse miettimään, että mitä ne on oikeasti tekemässä, koska ne ties, mitä ne oli tekemässä. Pilatus ties, että hän oli surmaamassa viatonta ihmistä. Samaten ties ylipapit ja kansanjoukko ties, kaikki ties. Mutta sitten tämä dynamiikka vaan johti siihen, että ne oli valmiit siihen. Ja Jeesus vastasi, että sinulla ei olisi minun mitään valtaa, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Siksi on suurempi syyllinen se ihminen, joka on minut sinulle luovuttanut. Eli hän puhuu siitä varsinaisesta asiasta, siis syyllisyydestä. Ongelma on syyllisyydessä. Et se on ihan sama asia, kun me puhutaan nykyään kohtuullisten elämästä ja puhutaan, että se olisi ihmisoikeus, että ihminen voi tappaa lapsen kohtuun. Niin se johtuu, siis miksi näin puhutaan? Puhutaan siitä, että jokainen ihminen tietää, että se on lapsi. Ja jokainen ihminen tietää, että lasta ei saa surmata. Ja silloin siis se varsinainen ongelma on se syyllisyys, mitä ne ei kestä. Kukaan meistä ei kestä sitä ilman Jeesuksen veren tuomaa täydellistä anteeksiantamusta. Se on ainoa voima, jonka voimasta sen tosiasian uskaltaa kohdata, että miten syvälle me ollaan menty ihmisoikeusrikkomuksiin meidän yhteiskunnassa. Ja Pilatus nyt yritti saada Jeesuksen vapautetuksi, mutta nyt taas me nähdään, miten se ura näkökulmat vaikutti, että jos juutalaiset huusivat, jos päästät hänet vapaaksi, et ole keisarin ystävä, joka korottaa itsensä kuninkaaksi, nousee keisaria vastaan. Ja silloin Pilatus luovutti, koska hän pelkäsi, että keisari tulee häntä syyttämään siitä, että hän antaa, että hän vapauttaa tällaisen miehen. Ja tämä tapahtui sitten pääsiäisen valmistuspäivänä puolen päivän aikaan. Ja Pilatus vielä yrittää, että tässä on teidän kuninkaanne, mutta juutalaiset huusivat pois, ristiinnaulitse hänet. Ja Pilatus vielä sanoo, koska niin kuin huomaatte, se syyllisyys painaa häntä, hän yrittää kiemurella ulos, pitääkö minun ristiinnaulita teidän kuninkaanne, mutta ylipapit vastasivat, ei meillä ole muuta kuningasta kuin keisari. Ne ties tarkalleen, ne ymmärsivät molemmat toisiaan. Pilatus ties, että kansanjohtajat oli kateellisia ja kansanjohtajat tiesi, että Pilatus vaan pelkää uransa puolesta. Tämä on se meidän ongelma, jos me taistellaan nyt tässä meidänkin yhteiskunnassa, yritetään saada jotakin hyviä muutoksia aikaa. Niin siellä on aina se poliitikkojen, viranhaltijoiden erilaiset urat, tavoitteet ja pyrkimykset ja sitten vallitsevat mytologiat ja sitten medioiden tämä kiihotus, jotka vaikuttaa siellä taustalla. Ja siellä pohjimmilta on kyse siitä, niin kuin Jeesus sanoi, että tuomio on tämä, valo on tullut maailmaan, Jeesus tuli maailmaan. Hän on valo niin kuin monessa suhteessa, ensinnäkin siinä suhteessa, että hän on täydellinen, täysin puhdas, synnitön elämä, mutta hän on myös valo siinä mielessä, että hän antaa meille täydellisen anteeksiantamuksen. Että kun se valo tulee meille, se paljastaa meidän synnit ja sitten kun meidät julistetaan taivaskelpoisiksi, että Jeesuksen veren tähden meille kuuluu taivasosa, niin silloin se valo tulee meidän sydämeen. Niin kun me ollaan tultu uskoon, niin mulle itselleni se kokemus oli juuri se, että valo tuli. Ja valo, joka mä ymmärsin, että tätä on rakkaus. Ja kuitenkin kun valo on tullut, jos ihmiset valitsee sen sijasta pimeyden, niin silloin se, joka tekee pahaa, kaihtaa valoa, hän ei tule valoon, etteivät hänen tekonsa paljastuisi, vaikka siis itse asiassa, jos me tullaan valoon ja meidän teot paljastuu ja me otetaan se anteeksiantamus vastaan, niin silloinhan me vapaudutaan sit syyllisyydestä ja sitten ne pahat teot ei ole enää meidän kuormana. Mutta se, joka noudattaa totuutta, tulee valoon, jotta kävisi ilmi, että hänen tekonsa ovat lähtöisin Jumalasta. Eli se valo ja totuus on se ihmisen vapauden perusta. Että evankeliumi syntien anteeksiantamuksesta purkaa näitä alitajustorjuntaa ja näin laukaisee massamuodostukselle ja joukkohypnoosille altistavia sisäisiä jännitteitä. Ja niin kuin Efesolaiskirjassa siis nyt puhutaan tästä, niin kuin Jeesus ilmensi semmoista täydellistä ihmisyyttä, täydellistä aikuisuutta, niin se Efesolaiskirjassa sitten sanotaan näin, että kun me kaikki sitten pääsemme yhteen ja samaan uskoon, kun me ymmärretään tämä kristiuskon sanoma, Jumala on tullut ihmiseksi Jeesuksessa, hän on elänyt täydellisen elämän, hän on kuollut ristillä meidän syntiemme tähden, hän on noussut ruumillisesti kuolleista, hän on noussut ruumillisesti taivaaseen, hän on nyt taivaan valtaistuimella, hän hallitsee kaikkea. Niin kun me tämä ymmärretään ja kun me tunnetaan Jumalan poika tämän pohjalta, niin me saavutetaan aikuisuus, siis tässä valossa.
tämän evankeliumin valossa me kasvetaan aikuisiksi. Päästään siihen samantyyppiseen ihmisyyteen, mitä Jeesus ilmensi on paineen keskellä. Ja jota me tarvitaan erityisesti nykyaikana, kun kaikenlaista kiihotusta on meidän yhteiskunnassa myös niin kuin Jeesusta vastaan ja evankeliumia vastaan. Ja tämä aikuisuuden ytimenä on tämmöinen Kristuksen täyteyttä vastaava kypsyys. Niin kuin sanotaan, että Kristus oli täynnä armoa ja totuutta. Niin kuin siinäkin tilanteessa, kun häntä vastaan hyökättiin, niin hän ilmensi kypsää ihmisyyttä. Hän oli täynnä armollisuutta, anteeksiantamusta, rakkautta, mutta myös totuutta, että hän ei tinkinyt kummastakaan. Ja silloin niin kuin hän on se ihmisyyden mitta, ja silloin me emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat, niin kuin tässä nämä kansanjoukot oli ihan niin kuin käyttäytyi niin kuin alaikäiset, ne ajelehti kaikenlaisten opintuulten heiteltävinä, niille voitiin heittää yhtäkkiä, että tämä viaton mies pitäisi ristiinnaulita, ja ne oli kavalien ja petollisten ihmisten pelinappuloita, ja siitä me säästytään nimenomaan. Tätä on se Kristuksen täyteyttä vastaava kypsyys, se aikuisuus. Et jos me jäädään ikään kuin lapsen tasolle, niin lapseksi jäänyt ajelehtii kaikenlaisten opintulten heiteltävänä, antaa erilaisten utopiakuvien vietellä itsensä, niin kuin me nähdään erilaiset liikkeet siis nykyaikana. Tietysti aikoinaan kommunismi lupasi, että jos vaan proletariaatin diktatuuri luodaan, niin kaikki kansat vapautuu, kaikki sorto häviää maailmasta, köyhyys häviää, kaikki rakastaa toisiaan. Ja me nähtiin, että itse asiassa se utopiamielikuva, sen avulla luotiin totalitaarinen yhteiskunta, vankileirien saaristo, poliisiyhteiskunta, valvontayhteiskunta, jossa ihmisoikeudet kumottiin käytännössä. Ja tämän taustalla siis, tämä perustuu tämä ajatus tästä kypsästä ihmisyydestä siihen, että me ymmärretään, mitä Kristus on tehnyt, että hän nousi korkeuteen, hän nousi taivaaseen, vangit voittosaaliinaan, eli ne vangit oli kuolema, paholainen ja synti. Hän vangitsi ne, mitkä meitä pelottaa siis. Meidän oma syntimme, syyllisyytemme, kuolema pelottaa meitä ja pahan voimat, mutta hän vangitsi ne, hän osoitti, että hän on vanginnut ne, koska hän nousi ruumiillisesta kuolleesta, hän nousi taivaaseen ruumiillisesti. Ja hän antoi lahjoja ihmisille, siis hän antoi Pyhän Hengen lahjat, hän antoi seurakunnalle, pastorit, opettajat, paimenet, evankelistat ja niin edelleen, että koko ruumis kasvasi tähän täyteen ihmisyyteen. Ja sitten eikö se, että hän nousi korkeuteen, taivaaseen, niin merkitsee, että hän laskeutui alas aina maan alimpiin paikkoihin asti, eli hän oli tullut kaikkein niin kuin suurimman syntisen tasolle ja ottanut kaikkein suurimman syntisen synnit kantaakseen. Ja kun hän kantoi ne ristille ja hänet tapettiin ja hänet haudattiin, hän nousi kuolleesta ja nousi taivaaseen, niin sillä hän osoitti, että kaikkein suurinkin syntinen saa kaikki syntinsä anteeksi Jeesuksen veressä. Ja hän nousi kaikkia taivaita ylemmäs täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan, niin että nyt täälläkin me voidaan kokea Jeesuksen läsnäolo juuri sen työn tähden, mitä hän on tehnyt. Ja tämä sanoma siis maan alimmista paikoista, taivaaseen nousseesta Kristuksesta on se perusta, jonka varaan siis Uusi testamentti rakentaa tämän kehotuksen, että me kasvettaisiin tähän vastuulliseen aikuisuuteen, Kristuksen täyteyttä vastaavaan kypsyyteen, joka siis huipentui hänen taivaaseen astumisessaan. Ja Kristus on nyt korotettu, kaikki taivaita ylemmäs, ja tämä täyteys on sitä, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Siis. Ja se aikuisuus on sitä yhtäältäkin, että me ollaan suostaan palvelijoiksi, koska siis lapsethan on niitä, joita palvellaan. Aikuiset on ne, jotka kantaa vastuuta, ja ne palvelee. Niin kuin tässä Efesolaiskirjassa korostetaan, että me kaikki palveltaisiin seurakuntaa. Ja sitten samalla tähän sisältyy se, että me uskaltaan kohdata totuus itsestämme ja yleensä ihmisestä, että ihminen on syntinen, se tietyllä tavalla se realistinen kuvaus, koska nämä utopiamielikuvat, niin kuin kommunismi ja nykyinen globalismi, ne perustuu tämmöiseen uskoon, että ihminen on hyvä. Eli me ollaan siis yhtä aikaa, siis otetaan sen nöyrän palvelijan asema, mutta meillä on se ikuisuusnäkökulma, joka tulee tästä Jeesuksen taivaaseen astumisesta. Eli tässä on muutama kiteytys siitä, että mitä tämä on, tämä aikuisuus, Kristuksen täyteyttä vastaava kypsyys, joka tulee siitä, että me ollaan omaksuttu tämä kristillinen oppi ja tunnetaan Jumalan poika, joka on tullut maan alimpiin paikkoihin ja noussut taivaita korkeammaksi. Niin ensinnäkin tämä Kristuksen nöyrä laskeutuminen synnin, pahuuden ja kuoleman alimpiin paikkoihin, niin se kertoo ihmiskunnan synnisyvyydestä,
synti langenne ihmiskunnan toivottomasta tilanteesta. Synti ei ole mitään muuta ratkaisua kuin tämä Jeesuksen tekemä työ. Tämä yksi ihminen, Jeesus Kristus, on koko historia huipentuma. Hänen keskittyy koko historia. Hänen ympärilleen rakentuu koko todellisuus, nyt koko ajallisuus. Ja hänen varassaan vaan me voidaan mennä kohti johonkin hyvään. Jos mitä kauemmas me mennään Jeesuksesta yksilöinä, yhteiskuntana, niin sitä tuhoavampaan tilanteeseen, itse tuhoisempaan tilanteeseen me joudutaan, sen historia osoittaa. Ja tämä realistinen ymmärrys siis ihmiskuntaa hallitsevasta pahuudesta varjelee kristittyä niin, ettei hän ole tahdoton välikappele, ajan virtausten manipulaation kohteena. Se, että joku on virallinen kanta, yleisesti hyväksytty kanta, asiantuntijoiden tukema kanta, niin se ei todista, että se olisi oikea, koska siellä vallitsee kaikki tämä korruptio, tämä kateus, ura, tavoittelu, rahan himo ja niin edelleen. Silloin me emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtii kaikenlaisten opintulten heiteltä ja ovat kavalien ja petollisten ihmisten pelinappuloita. Ja tämmöinen realistinen taju sitten varjelee meitä näiltä utopia-mielikuvilta, vaikka niin kuin siis kommunistinen yhteiskunta olisi semmoinen utopia-mielikuva. Nykyinen ajatus siitä, että me voitaisiin ratkaista yhteiskunnan ongelmat sillä, että me keskitetään valtaa globaalille organisaatioille. Se on samanlainen utopia-mielikuva, koska kristinuskon ytimessä on se, että keskuksena on yksi yksilö. Ei maailmanvaltio. Maailmanvaltio on se, minkä antikristus luo. Kristus toi yksilön, myös yhteiskuntaelämän keskuksen, yksilö ja ruohonjuuritaso. Se on se, mistä niin kuin päätösten pitäisi lähteä. Ei niin kuin se globaali eliitti sen päättää. Babylonin torni osoittaa, että se tie vie ihmisoikeuksien loukkaukseen ja korruptioon ja epätasa-arvoon. Ja se tietoisuus synninvallasta, mikä meille antaa tämä evankeliumin sanoma, se antaa meille semmoisen realismin. Ja me ymmärretään silloin, että ne, joilla on valta ja rahaa, ne pyrkii lisäämään itselleen sitä valtaa ja rahaa. Ja ne pettää kavalasti vähäosaisia. Ja aikuisuuden saavuttanut kristitty ei suostu olemaan kavalien ja petollisten ihmisten pelinappula, vähän seisoo lujasta ankkuroituna todellisuuteen Kristuskalliolla. Ja tämä kypsä aikuisuuteen päässyt, kristitty on päässyt tästä uskon ytimisestä ja Jumalan pojan tuntemisesta kiinni. Tämä on yksi meidän niin kuin suuri haaste tänä päivänä, koska me helposti vietetään vaan aikaa niin kuin virtuaalimaailmassa, medioissa. Mutta se varsinainen kamppailuhan on se, että me päästäisiin ymmärtämään, mikä on tämä kristillinen usko, mikä on se evankeliumin sanoma, mikä on Raamatun sanoma. Sitä varten seurakunnassa opetetaan Raamattua, sitä varten me pitäisi kotona lukea Raamattua, koska se on se totuus, ainoa totuus tämän niin kuin valheen keskellä, siis mitä mäkin olen niin kuin elänyt yliopistomaailmassa vuosikymmeniä, niin se vaan näkee, että siellä se totuuden asema on aika heikko itse asiassa. Heti kun tullaan näihin suuriin kysymyksiin, jotka on epäsuosittuja. Epäsuosittuja totuuksia ei akateeminen ihminen kannata, koska se haluaa edistää omaa uraansa. Ja tietoisuus siitä, että Kristus on ratkaissut synnin ongelman kokonaisuudessaan pyhällä elämällään, uhrikuolemallaan, ruumiillisella ylösnousemuksella ja taivaaseen astumisellaan, niin se herättää meidät aktiivisesti taistelemaan syntiä ja turmelusta vastaan. Vaikka me tiedetään, että meidän argumentit ei välttämättä vaikuta mitään, mutta silti meillä on se velvollisuus puolustaa totuutta, puolustaa vähäosaisia, puolustaa sorrettuja. Ja sitten me voidaan vaan rukoilla, että Jumala siunaa sen työn. Niin kuin tämä William Wilberforce, joka Britanniassa joskus satoja vuosia sitten taisteli orjuutta vastaan. Niin kuin hän meni John Wesleyn luo ja kysyi, että hän sanoi, että hän haluaisi, niin kuin, että Britannia kumoaisi orjuuden, joka tulisi maksamaan valtavasti, koska se piti tehdä siltä tavalla, että ne orjat ostettiin vapaiksi. Niin John Wesley, tämä suuri kristitty saarnaaja, sanoi, että et sulla ei ole mitään mahdollisuuksia onnistua, paitsi jos Jumala on sun kanssa. Ja siinä meni vuosikymmeniä. Siis vuosikymmeniä meni, kuoli vuoteella Wilberforce sai kuulla, että
Britannian parlamentti oli kumonnut orjuuden. Mutta siis lähtökohtaisesti, kun me taistellaan pahuutta vastaan, niin me täytyy ymmärtää, että nämä pahuuden voimat on sellaisia, että meillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Mutta silti meidän pitää luottaen siihen, että meidän vapahtajamme on nyt taivaallisella valtaistuimella. Ja hänelle on annettu kaikki valta taivaaseen maan päällä. Niin meidän taistelu perustuu hänen valtaansa ja siihen, että me annetaan se oma yksinkertainen todistajan sanamme niin, että ei tuo tilanne toistu meidän yhteiskunnassa, että kaikki huutaa yhteen ääneen, että Jeesus on se rikollinen. Ja me ei sanota mitään. Siis se tilanne, jos syntyy, niin se, me tiedetään, että se on sille kansalle niin kuin itsetuhon alkua. Niin kuin se tapahtuu juutalaisellekin kansalle. Se tapahtuu jokaiselle kansalle. Meidän niin kuin toivona on se, että siellä olisi edes, me niin kuin nostetaan omalta osaltamme se vastalause. Että päinvastoin, että Jeesus ei ole se rikollinen, hän on se ainoa hyväntekijä. Ja silloin me ei vaivuta toivottomuuteen edes ylivoimaiselta vaikuttavan pahuuden vallan edessä, koska me tiedetään, että Kristuksella on se lopullinen valta. Ja me samastutaan siihen Kristuksen taivaalliseen asemaan, jonne meidätkin on korotettu. Ja me nähdään ikuisuusnäkökulmasta tämä tilanne. Ja me nähdään se vain Jumalan niin kuin mahdollisuuksien näkökulmasta. Siis se suuri virhehän on se, että me luotettaisiin itseemme omiin argumentteihin. Nehän ei voi mitään, niin kuin nähdään tuossa näissä kertomuksissa. Ne ei pysty siis sitä tilannetta ratkaisemaan, vaan se on ainoastaan Jumalan voima. Ja tästä sitten seuraa se, että me ollaan valmiit toimimaan Kristuksen ruumiin jäsenenä. Siis Kristuksen ruumiin rakentaminen, seurakunnan rakentaminen, sehän on se keskeinen tapa, millä Kristus käyttää valtaansa maailmassa. Ja se on se meidän varsinainen kutsumus. Rukoillaan yhdessä. Ja kiitetään Jeesus siitä, että sinä itse olet nyt taivaallisella valtaistuimella ja silloin annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja sä näet pahuuden voimat, jotka meidänkin aikana jyllää niin kuin täysin järjenvastaisilla ohjelmilla, jotka on tuhoavia nuorille, lapsille, koko yhteiskunnalle, tuhoavia perheille, tuhoavia älylliselle kulttuurille, tuhoavia koulutukselle, tuhoavia hyvinvoinnille, ne tuo köyhyyttä, ne tuo pahoinvointia. Ja me tiedetään, Jeesus, että sulla on se avain. Ja me rukoillaan nyt, että mekin seurakuntana voitaisiin kirkastaa sun nimeä sellaisella tavalla, että tähän maailmaan tulisi jotakin sun valosta. Me tiedetään, että sen todistuksen ei tarvitse olla mikään niin kuin valtava, voimakas. Että kun sä vois käyttää ihan pieniä, koska sä voit muutaman leivän ja kalan siunata ja ruokkia koko kansan. Samalla tavalla me odotetaan Herra sitä ihmettä, että tämän Kovolan helluntai-seurakunnan kautta Jeesus, sinä ruokit tätä aluetta evankeliumilla ja sä kutsut ihmisiä pelastukseen. Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen.